Pysyisikö siinä? Siinä. Oho. Tuo meteli. Olisikohan niin vähän jakarilla kiristetään näin. Ei, kun tuo oli täältä näin vähän. On se vähän löysä. Noi. Nyt pitää mun aukasta tuo. No nyt pitäisi olla kireellä ainakin. Kyllä. Ei mitään. Palaillaan. Mä menen opettelemaan. Kato kun hiki lentää. Mä menen nyt opettelemaan editointia. Heissui veis.